Meidän seuraava vlogi käsittelee videopelaamista. Nyt ollaan kuitenkin tultu tänne isossa tapahtumaan ja katsotaan, mitä Jani Toivolalla on meille kerrottavaa. Tulilinjalla Extra. Jani Toivola on ollut puhumassa täällä isossa tapahtumassa just omasta tarinasta. Ja nyt mä sen verran kaappasin Janin tähän, että Jani, mitä sä haluat sanoa meidän nuorille? Ja mä haluan ehkä ennen kaikkea sanoa, koska nyt ollaan täällä isossa tunnelmissa, niin erityisterveisiä kaikille tuleville riparilaisille ja kaikille tuleville isosille. Pitäkää itsestänne ja toisistanne huolta, luottakaa siihen omaan tarinaan. Eläkää rakkauden, älkää pelon kautta, vaan sen kautta, että mitä enemmän jokainen voi luottaa siihen omaan tarinaan, niin sitä enemmän meistä jokaisesta löytyy lahjoja ja vahvuuksia ja mahdollisuuksia toteuttaa omia unelmia. Jokaisen elämä on arvokas. Mahtava juttu. Kiitos, että katsoit tämän meidän Tulilinjalla Extraan. Liity myös meidän seuraavaan täyteen lähetykseen. Moi! Moi.